No, mitäs me ollaan tekemään? No me ollaan nyt vähän saunakärryä tosta aika hahmottelee. Siinä on saatu nyt ensimmäinen seinä vähän hahmoteltua, ettei nyt kunnolla kiinni vielä, se on vähän se hepukassa, mutta tää on nyt se pidempi, siis voi taas sitten lähteä pulpettikatto laskemaan tonne toiseen suuntaan. Sitten tulee semmonen 2-metrinen sisäkatto, että tässä riittää. No niin, saatiin siihen kattovasat laitettua paikalleen niin sanotusti. Seuraavaksi lähdetään päällyseinien tekoon, että katsotaan mitä siitä tulee. Joo, no niin, nyt ollaan saatu tän päivän urakka niin saatu tehtyä. Me päästiin mallailemaan kiuasta sisään. Ja jos huomenna saatais sitten vanerit siihen, niin näyttäisi. Huomenna jo ensin löydyt. Sitten lattia valmiiksi, vanerit siihen. Katon kimppuun. Siinähän sitten eteenpäin. No niin, sitä on tullut vähän kaupalla käytyä. Sitä on otettu tossa vähän OSP-levyä ja sitten kuitusementtilevyä. Saadaan kiukaan taakse, niin ei pala niin. Päästään tänään sitten vähän laittaa levyä seinään. No niin, on vähän levyä hommaa vähän tossa aloiteltu ja ikkuna saatu sinne ja katto sinne ja noin niin. Alkaa näyttää ihan hyvältä. Sitten vaan aletaan tekemään vähän päätyä. Päätyen kimppuun päästään, niin ai että tulee viimeisen päälle. Katsotaan kohta lisää. Joo, saatiin toi levytys tosiaan tässä tehty ja lähdettiin sitten vähän jatkamaan, niin saatiin lattiakin ja lauteet tehtyä samalla ja kiuas nostettua paikalleen. Tehtiin ihan lauteet vaan 2/4 ja lattia 2/4 ja OSB-levystä. Hyvä tulee. Jes, ja ikkunakin saatiin paikalleen. Joo, semmonen. Otetaan vähän walk aroundia. Sataa niin perkeleesti. No niin, vähän unohtunut kuvaaminen tuossa viime aikoina, kun on niin touhusa ollut tää meidän menotahti, mutta ollaan pikkuhiljaa saamassa mökkiä maalattua ja justi tossa vähän hitsaushommia, rungon vahvikkeita. Näitähän ei viiti yleensä hirveän läheltä näyttää, mutta jos tän kerran näyttää. Ja noin niin, tänne sitten tulee sitten nää kiinnikkeet tuonne rungolle, varmasti pysyy. Tässä vaiheessa se alkaa nyt olemaan sitten ja alalaude on saatu paikalleen. No niin, sauna alkaa olla edennyt siihen pisteeseen, että aletaan lauteita maalailemaan. Ruskealla värillä tosiaan. Ja eilähän me otettiin ensi löylyt tästä. Ja ei ainakaan vielä ole palanut, joten niin eiköhän se ole jotenkin onnistunut. Eikä siinä. No niin, nyt asenneltiin vähän listoja tuohon ja siihen tuli tommoset nurkkalistat. Ne on nyt käsitelty tommosella ruskealla sävyllä ja siellä on ikkunalista ja pikku pesälliset on siellä tulilla ja on tää ihan on makia näky. Laita Kaapo oven kiinni. Joo. Sellainen se on. No niin. Ollaan saatu kärry meidän vetoautonkin perään ja on mallailtu meidän kesän luukkia ja saunakin alkaa nyt olemaan viimeisen päälle kuosissa. Käydään vielä kurkkaa sisältä, miltä näyttää ton polton jälkeen. Tällainen siitä nyt sitten tuli. Sitten jos joku ihmettelee, että mikä auto tää on, niin saa laittaa kommentteja, jos haluaa nähdä tuosta esittelyvideo, että se on viimeisen päälle peli. Tämmönen tästä nyt tuli, että laittakaa videon kommentteihin kommenttia, mitä olette mieltä tämmöisestä.